Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni Baki ja tervetuloa katsomaan uutta videota täältä Kolumbiasta. Tässä videossa käydään tutustumassa kolumbialaiseen kahvitilaan, joka on jossain, keskellä ei mitään hajua missä. Joten pitemmittä puheitta, eiköhän oteta kamat kantoon ja lähdetään kohti lentokenttää taas kerran. When I see Palamu, I am happy. Mun pitäis tehdä siitä joku paita. Eli siis nyt me lähdetään kohti Bucaramangaa ja sieltä me sitten matkustetaan 3 tuntia vuoristossa. Jos ollaan rehellisiä, niin en vielä tarkalleen tiedä, että mitä tulee oikein tapahtumaan, mutta kyllä se siellä sitten selviää. Hei, kattokaa, lentokone lentää! Minkä takia me ei tolla lennetty? Oli kyllä tosi hämmentävää, kun yhtäkkiä me ollaan laskeuduttiin, vaikka me oltiin tosi korkealla, koska tää lentokenttä taitaa olla jossain vuoren huipulla tai jonkun. No tää on korkealla. Tajuksä? No niin, ei kukaan taju taas. Tää on niin mun elämä. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä. Nyt on siis 3 tunnin ajomatka sinne kahvitilalle ja veikkaan, että aika siistit maisemat tulee olemaan tän automatkan aikana, kun mennään täällä vuoristossa. Jes, mä sain etupenkin paikan. Onks kaikilla turvavyö? Ei. Ei mulkaan, mä laitan sen nyt. Hei. Tultiin tämmöseen paikkaan syömään ja täällä löytyy golfkenttiä, hienoja autoja ja sen sellaista. Moi Jukran pujut, mulla jäi uikkarit autoon. No, kai näillä verkkareillakin voi mennä uimaan. Siis mä en kestä, kuinka kaunista täällä on. Siis joo, aika jättimäisiä puita, vuoristoa taustalla, golfkenttä. No se nyt ei ole niin hieno, mutta kaiken lisäksi vielä ihan hirveen kuuma. Varmaan +25 tai jotain tällä hetkellä. Onko kauniimpaa näkyä, kun on nälkäne, kuin tää, mitä mä just näen? Mamma mia, risotto. Vaikka tää paikka on ihan uskomattoman hieno, niin silti mä otan kyllä enemmän sitä, että pääsee näkemään sitä aitoa kolumbialaista maatilaelämää. Täällä Kolumbiassa syödään muurahaisia. Ja nää tyypit täällä tien vieressä myy siis niitten muurahaisia. Minkä takia Suomessa ei myydä, eikö siis syödä? Ei herttinen, siis kattokaa näitä maisemia. Onks tää todellista? Ei. Ei oo. Me nyt parkkeerattiin meidän auto tämmösen vuoren huipulle. Ja siis jonkun takia me ollaan nähty tässä, kun tunti ollaan ajettu, varmaan 7 vesipuistoa täällä vuoristossa. Pitää ainakin semmonen myöntää, että tää on kaikista siistein vesipuisto maisema, mitä mä oon koskaan nähnyt. Copyright-musiikkia. Outs. No nyt on kyllä videon pikkukuva matskua. Tsiikatkaa. Mitä pikkukitu miui? No lähes sit pakoon, okei. Okay. Mun mielestä mä olin ihan ystävällinen, mut ei. Jos ei kelpaa, niin ei kelpaa. Jussi! Pitäisikö meidän ottaa kuka vika alhaalla? NYT. Huomio! Yhtäkään Jussia ei loukkaantunut tämän videon kuvauksissa. Paitsi ehkä yksi. No niin, nyt on asiaa. Just ei haluttu olla kavereita, niin joo. Tossa kun me ajeltiin semmonen tunti tänne vuoren huipulle, niin me nähtiin ehkä 200 ihmistä, jotka vaan käveli tien vieressä eteenpäin. Ja toi meidän kuski sitten kertoi, että ne on venezuelalaisia, jotka on poistunut niitten maasta. Ja ne vaan kävelee eteenpäin ja toivoo, että löytää jotain parempaa elämää kuin mitä niitten kotimaassa elämä oli.
Että niin kuin miettikää, kuinka huonot oltavat siellä maassa on, että semmoinen ratkaisu on hyvä, että lähtee vaan kävelemään johonkin suuntaan ja toivoo, että löytää jotain. Huhhuh, kyllä tää maailma on outo paikka. Voi ku häntä heiluu niin vaivalloisesti. Moi. My friend. Pysähdyttiin juomaan vähän mehua tai syömään hedelmiä. Tämmöstä. Mä en kestä, kun te ootte niin söpöjä. Mä en kestä. Ai, siinä on vielä tommonen lintuki. Hola. Me nyt maistetaan tämmöstä hedelmää nimeltä guanabana. Ja siis kattokaa, kuinka iso tää on. Tässä on mun nyrkki. Niinku oikeesti. Mitä? No niin, tässä nyt on guanabanaa. Tosi outo koostumus. A bit like apple, in a way. Or not at all. Kaikki on vaan sille, ei se kyllä omena oo. Voi koirat, varokaa nyt tota autotietä. No moi. Haista vähän kameraa, joo. Eiks oo outo? Ja taas uusi koira, mä en kestä. Sit katsotaan, ettei oteta vahingossa yhtä mukaan. Älä nyt palla! Me puhuttiin tästä, ei saa ottaa koiria. Hän on siis se voittaja. Hän on se voittaja. Sä jäät tänne. Come on, kukko. Kello on 3. Pitääks nyt jo nousta? No en muuten varmana nouse. Oho. Mitkä näkymät, herranjestas. Ja ole sinä hiljaa, koko yön huutanut. Siis oikeesti mä en tajun, miten noilla ei lähde ääni. Ne on huutanut 3 tuntia putkeen. Varmaan ne huutaa sen takia, että sitten niiden omistajat herää ja tulee ruokkiin niitä tai jotain. Oh my god. Toivottavasti tänään syödään kanaa aamupalaksi. No ei vaan. Siellä ne syypäät menee. Ja tossa on koira. Okei. Okay. Onks noi pilvet niinku meidän alapuolella? Kyllä. Ne on tuolla laaksossa. Taidetaan olla aika korkealla siis. Ja hiljaa nyt siellä oikeesti. Tässä on mun makuuhuone, missä mä nukuin viime yön. Tällä hetkellä tää näyttää kyllä joltain elektroniikkavarastolta, mutta tää oli mun mielestä aika kiva lisä. Noin 2 naamaa oli viimeiset naamat, mitä mä näin ennen nukkumaanmenoa. Nyt on tosiaan päivä numero 2 lähtenyt käyntiin täällä Kolumbian kahvitilalla. Heräsin tosiaan tossa 3 maissa sen takia, että kukot alkoi huutamaan niin lujaa, ettei pystynyt nukkuu. Ja ne vaan jatko huutamista 3 tuntia putkeen, että ei siinä vaan voinut enää nukkuu. Just sinä siellä. Sitten tuossa 7:30 maissa syötiin semmonen, no voit sä nyt olla hiljaa, mä yritän vlogaa. Syötiin semmonen perinteinen kolumbialainen aamupala, ai että, oli niin hyvää. Mut joo, seuraavaksi mä ajattelin laittaa dronin ilmaan ja katsotaan vähän, että miltä tää paikka näyttää ilmasta katsoen. Let's go! No niin, käydä sitten katsoa, että näkyykö kanoja tuolta ilmasta.
Mutta joo, musta tuntuu, että tää video alkaa olla sen verran pitkä, että tää video päättyy tähän ja sitten seuraavassa videossa saatte nähdä, että mitä täällä kahvitilalla oikein tapahtuu. Sillä matkalla kun tultiin tänne, tapahtui niin paljon, että tää video vähän nyt venähti, mutta ei se haittaa. Me lähdetään nyt kuitenkin jonnekin, en tiedä minne. Painakaa tykkäystä, jos haluatte lisää matkailuvideoita. Mun nimi on Roni, me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!